Lakers Reels 22220 Productions. Elikkä siis mun arvostelu mun uudemmasta kohdasta, mikä ei ole nyt niin paljon kautta, ei ole niin paljon tehty, käytetty aikaa, mutta tässä on tosi paljon aluksia sekä yksityis, tai niinku aluksia on tosi paljon, mitä mä käytän tässä. Tässä on taistelu, tässä on ne maatuki ja maakulkuneuvoja, täällä on ilmakulkuneuvoja. Täällä on niinku, mulla on niinku kasaklooneja. Mulla on elittijoukkoja mukana, mulla on täällä paljon droideja, mutta täällä on mun 4 tämmöstä carrieria mukana. Mun Geonin Starfighteri 2, mun Future Droid, mun Throidien tykkiaus mukana. Mun iso kanunakin on täällä onneksi mukana. Juu, elikkä siis kloonijoukkue Squadi on hyökkäämässä näiden Troiden kimppuun, mikä lähetettiin. Tuolla on sama juttu. Ja tuolla on sama juttu, on kimpussa. Tuolla on elittijoukkueen Snipu-tyyppi ampumassa Triotroidia. Ja tuolla on odottamassa Troidit tai joukkue, että hyökkäykseen. Sitten tuot hyökkää. Tuolla on Stab-Troidit, Assassin's Vendors, Inquisitor. Komentaja on löytyy myös. Noi Madorialaiset ja Jango Fett löytyy. Täällä on on komentajia. Täällä on komentajia niinku Green, Custom komentaja, Luutnantti, komentaja, luutnantti, kapteeni, ja täällä on toinen kapteeni. Elikkä mulla siis on noita 3 yhteensä nyt kapteeneja. Kuten te huomaatte, niin mulla on oma muokkaama kapteeni tossa näin. Sitten huomaatte, se on Mindrick, se on oma muokkaama kapteeni. Sillä on Arstrupperin välineet. Tuolla on yksi Singo. Trooper ampumas tuottuväkkää Assassin's Droid Speeder ja noi komandotroidit, noi Speeder, noi pyörittäjätroidit. Löytyy kaatunutta klooniakin täältä. Tää pitäis olla varmaan enemmän kaatunutta kyllä, mutta no. Tässä on sitten kasa klooneja, jotka valmistautuu hyökkäämään tonne noin droidin kimppuun. Täällä on taas tilanne, on elittijoukkoja on tutustumassa näihin komentajiin, eli siis tunnevihollinen tekniikka. Kyllä vaan. Tää kohtaus ei ole kauhean hyvin, siis että tää on pikkusen vaan laitettu tommosia kohti, että tää on niinku kiinni. Tää on aika muuten aika ihan tämmöstä perustaistelua vaan. Tosin täällä pitäisi olla varmaan ehkä enemmän kaatuneet kloonejakin mukana, mut no, mut se on nyt ollut tälle ihan. Tästä kuitenkin mun pitää tehdä tästäkin kuitenkin semmonen saaka. Ja se on silleen, että tykkialukset tulee, niin ne joutuu vetäytymään. Troideja on meillä niin paljon, että nää ei pysty niinku... Nää niinku menettää niinku niin paljon näitä sotilaita. Tosin tänne jää tämä Ghost Squad jää tänne. Tosin vaan ainoastaan Ghost Squad. Kyllä. Eli 2 Geoniksen Starfighteria, mä yritin tehdä ne korkealle jo. Troidi Carrierkin on 4 kappaletta, eli siis 2 vanhaa ja 2 uutta.
Mulla oli yhteensä noita perustroideja, mulla oli yhteensä 60 vai 50 tai 60. Super Battle Droideja mulla oli 28, Commando Droideja mulla oli 29, jos mä oikein muistan. Kyllä näitä, kato, näitä löytyy, kun näitä löytyy. Että tota... Mä tarvin ehkä tänne tehdä myös sellaisen, että tänne tulee noita jedejä. Kun toi Inquisitor ja Assassin's Venture on aika siistin näkö. Tää Inquisitor on ihan helvetin hieno minifiguri, mitä mä oon niinku saanut. Täällä on sitten General Grievousin niinku kopio, täällä oikein General Grievous on tämän kopio. Joo, pitäisi tehdä silleen, että täällä on myös kaatuneet vähän enemmän, tää ei näytä sellaiselta. No mutta,